Valmis! Peli käy! Tää on se raja. Noniin. Asuma! Siin vaan respawn, siin vaan respawn. Respawn vaan. Respawn vaan jo uudestaan. Mä sain polven. Joo joo. Uudestaan vaan, siis toi oli ihan vitun hyvä. Joo. Meillä ei muutama jää oikeesti henkiin kyllä sitä. Tehdään uudestaan. Hyvä. Joo joo, mennään mennään. Aduma! Älkää jääkö asumaan siihen ovelle. Älkää jääkö asumaan siihen ovelle. Uudestaan samalla tavalla päällä vaan. Joo, ei saa jäädä, ei saa mennä yksitelle. Ei yksitelle, vaan koko porukka. Menkää, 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 koko porukka. Kaikki vaan kerran päällä. Tuolta reunasta ampuu, ton suojan takaa yksi vielä. Noni. Tuukko. Nyt sä voit lähteä respalle. Tuolta pylvääntykö yksi ja takan toinen. Ota siitä ton seinän jäädän tonne. Eteenpäin. Eteenpäin vaan, hei, eteenpäin. Eteenpäin vaan. Menkää vaan. Hei, liikku. Kattokaa seuraava suoja edeskää sinne. No niin, hyvä. Yksi on... Mä en tiedä mistä jättää. Heti tässä nurkan takaa yksi. Selvä. Tuo noin. Tosenkin. Mä en tiedä oskos kuulla. Joo. Ei oo. Ei siin koppii varmaan. Yksi pois. Kiitos. Tuo kauempa, hei. Joo, sano vaan. Sit vaan ajat eteenpäin taas. Tässä nurkan takaa viimeksi oli yksi. Mennään päällä vaan. Mä katon sitä reikää. Joo. Teppo! Teppo! Sieltä kauemmaa tulee kuulaa tänne. Onuma! Miks te ootte vielä täällä? Menkää päälle! Menkää päälle! Se toimii se, kun mennään koko porukalla toisesta reiästä. Joo. Ei kerennyt pari minuuttia, ei oikein vielä. Siitä ei sit koko lössistä ehkä kaksi äijä henkiä, mutta me saatiin jalas ja se riitti. Ha? No paljon oli siellä perään. Joo. Ei tässä ollut kuin pari. Ei, mä oon. Hei äijät. Älkää. Ei näy ketään, nyt päällä vaan. Palo. Sori, se oli oma. Siinä on omiinkin. Tänne vaan! Tos nurkassa yksi. Ton oven takaa. Suora tuolla. Älä mene mun piippulin eteen. Vipas.
Suoraan siinä nurkassa sen palomen takaa yksi. Vielä. Joo joo. Pistä lampuun. Me pava. Yks pois. Yks pois. Okay. Selvä, kiitos. Kori. Näin voidaan respa huolestaan. Ei näy mitään tuolla. Mut mä en näe tuon nurkan taakse. Okei, okay, hei, Antti. Mistä näin? Me vaan. Tuo nurkassa, tuo kämpä. Varo. Joo. Antti! Se on se seuraavassa. Oliko se siinä? Ok. Osuva! Sä voit huutaa, komppe peli ohi. Talo vallattu! Siellä oli siellä marras, että tuolla viimassa vaan siellä on joku, ja se ampui muut, mutta äijä pääsi kuitenkin tänne. Tuo oli hyvä, hän ampui muut kylkeen, mutta koppe kerkes mennä sit. Hei, lasit päähän. Ah, joo. Joo, ei lasee pois, vaikka olisi peli. Kerkes mä paikalla tuota lippaa? Ei. Näytyminen jälleen, kai se muuta. Mulla on just granaatti. Joo. Joo, ei me muutkaan olla käyty lataamassa, mulla on viimeinen lipaskas kiinni. Sitten on vielä pistooli, johon on 5 lipasta. Mulla on 4 hyrsyä jäljellä. Ei kun mulla osaa lippaus vähän kuulin näkään. Eiköhän 4 hyrsyä riittää. Joo. Hyökkäjä tänne! Toi oli niin asenne, koko porukka on siinä tippu reijasta vaan sisään satana. No. Kaikki muut meidät tippu paitsi 2. Mut me saatiin niinku jalaa siellä sen oven toisella puolella. Joo. Ah, joo, hes hienoa, kiitos. Ehdin unohtaa koko asia. Joo, hyvä.